Hyvä, sä teit sen kans. Ai minkä? Katkaisit äänityksen. Hyvä voi. Ei oo kiva laittaa sua pitkiä nauhoja tuolla. Ota! Oi vittu! Mikä ime easy moodi noilla on? En tiedä. Musta tuota mennä kohta joku hardi. Katota, se on normaali. Vitusta normaali. Mä oon tullut tois hardi. Pelotin. Ja sinä kuolet siihen. Älä! Iso! Sun käsi oli myös. Niin mä en nähnyt. Eikö ois muutenkaan niin? No joo. Jätkä viis. Mä sit kumminkin. Ne missä? Suoraan no. Kohan tääkin neljäs. Ja sinäkin kukkuu sitä kuoli. Ja sieltä on ajat sitten kuollut. Ja tuo oli kaveri. Double killi taas. Triple killi. Ja mä juoksin karkuun. Jalataa. Hetket näin. Multikilliä tulee soittaa. Miks tuo ei tuolle? Saanko tuo jat? Musa sinne. Noin helppoa kun ei nyt leikkaa. No mä hengän tässä hetkellä. No niin, nyt kyllä. Onko tuo meidän lentä? Vaihtuu. Ja hetkeksi katki. Tervetuloa turhimpien dialogien pari. Jep. Katos sitä äänikkuu.
I let you choose. Choose? Choose what? Come on. What is it? Live or die? Live or die, this thing. In here! Vittu, mä oon kukaan pelastanut, kun siipäät. Mutta onneksi on yhteyden kappale. Joku sillä on vain puukko. Mä oon sokeita! Vitun sokeita pellejä. Come out in the open. Hiding could be seen as an act of aggression. Älä minusta väliä. Jep. The PLR is reaching out with catastrophe help to all American soldiers. Sweet ass, bitch. Vittu. Mä oon se. Mä oon vittu perse. Ai sä oot sellanen. Eikö? Okay. No eikö. Tähän vaihtu. En mä oo se. Mä oon se. Vittu peili. No eikö, mä tii sanoo. Mä oon tää kaveri. Mitä mä pöytään painaa? Vasenta hiiliyreinen. Aa. Sekä oli hiljaista. Mitä? Triple kill! Tää on vittu kun lataa sitä aseetta. Multi kill! Master kill!
save. Joo. Kiitos kun katsoitte. Ja me jatketaan tätä sitten. Joku toinen kerta. Juu. Ja se on moro. Ja se on moro.